No niin, toi on aika hyvä tuo varmaan. Tää ei näykään enää mikään. Meitsi tuli ostettua niinku tämmönen laadukas. Mikä tää nyt on? Tää luulee olevan joku pahvilaatikko, makso 30. Täällä sisällä on tällainen pytinki. Se on tämmönen hyvä muovi päällä, mutta niinku tällainen. Verkkokaupasta tuolta sekundavarastosta ostin 30 Ati Radeonin näyttis. Ihan kohtuu hyvä varmaan. 512 on muistitilavuus tämmöisellä. Ja tässä pitäisi, mun mielestä tässä luki, että tässä pitäisi olla VGA-liitin, mutta tässä on tämmöisiä paskoja liittymiä, tämmöisiä porvariliittimiä, mutta tuossa lukeekin ihan selkeästi, niin kuin näette. Tuossa toi, miten tuossa lukee, liitännät, kaksi DVI ja sitten ja siihen kuuluu yksi VGA-adapteri ja HDMI-adapteri, mutta ei ollut paketissa. Mä kyllä pidän tätä aika karusti tässä näin, mutta halpa tää nyt kuitenkin oli 30 vaan. Tarvii testata sitä tohon koneeseen, tonne noin pitää viedä se. Tonne kauas. Jee. No. Katsotaan toimiiko tämmönen laitos edes. Ei ainakaan ole liikkuvia tosiaan tai jotain semmoista. Katsotaan ja mietiskellään. Tämä on mielenkiintoinen systeemi. Tarvii käydä huomenna uudestaan verkkokaupalla ostamassa jonkin näköinen tommonen adapteri tohon väliin, että mä saan VGA:n sinne. Niin, tää on tosiaan AGP tohon, mikä toi tuo. Et se ei oo mikään PCI Expressi. Tää on tämmösiä vanhoihin koneisiin tarkoitettu superhypervehje. Hieno se on kyllä, se on hieno. Katsomme. Tänään on lähetystäkin näemme. Tai ainakin luullakseen. Tässä on muuten tää uusi hieno näyttökin. Joka tuli ostettu myöskin halvalla. 100 eurolla. Tämmönen laite. Kyllä.